Ja morjesta ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tässä videossa mä koitan voittaa pelin pelkästään uudella DMR:llä. Ja jossain kohtaa tätä videoa tulee näkyy viime videon 1000 V-Bucksin giveaway-voittaja. Ja tässäkin videossa taas ne 1000 V-Bucksia. Eli kyllä te tiedätte, tykätkää videosta, kommentoikaa mitä vaan. Ja teillä pitää olla koodi tosialfa shopissa ja mämmöt 1v1 mappi favoriteissa. Mutta ländätään tonne. Zeukselta saa sen DMR. Ländääks mä suoraan Zeusmesta? Mä otan riskin, en ota riskiä. Mä ländään johonkin tänne, ja sit mä tuun niinku selästä puskee, kun joku tappaa sitä Zeusta, koska mä en saa Zeusta varmaan pelkällä DMRllä tapettua, ja chanssi, että mä saan ees sen DMRn alkuun, on aika pieni. Mutta mun mielestä Zeuksella on myyttinen DMR. Toi on mun mielestä huonoin bossi, niinku sen aseen puolesta, ja se kolikkokin on ihan turha, ärsyttävä bossi, mutta Katsotaan, onnistuuko tää haaste. Tuohan aika lähelle ländää jotain jengiä. No mä ländään tähän. Toivottavasti täältä tulee DMR. Tää on siellä. Sitten ootte pyytänyt tätä haastetta aika paljon. Mulle ei oo sinänsä tullu edes niin mieleen tää. Mä en ajatellu, että jengi haluu tätä niin paljon, koska toi DMR on vähän semmonen outo ase, mutta mä oon kyllä tykännyt siitä tällä seasonilla, mitä mä oon vähän pelaillu. Toivottavasti me vaan löydetään suht nopeasti edes yksi semmonen. Mutta toi on hauska ase. Mä oon yllättynyt positiivisesti, kuinka hyvä se on. Aikaisemmin seasonin DMR on ollut mun mielestä suhteellisen turha. Ai jai, tulee hyvää luuttia, mutta valitettavasti ei DMR. Mutta jos me saadaan vaan varastettua se tuolta bossilta, niin se riittää. Ops, joku on tullut ziplinella. Tuli alas jo. Nyt on kiire. Nyt on sit meitsillä kiire. Nyt on kiire. Toivottavasti toi joku botti. Toi näytti botilta, mutta katsotaan. Juoksen nyt. Tuollakin tapellaan. Mihin mä voisin mennä? Okei, okay, tossa on pädi, tossa on pädi. Joo, mä menen tohon pädille. Mä pädään ylös, sit vaikka ziplainaan johonkin. Katsotaan. Ongelmahan tässä nyt on alussa lähinnä toi DMRn löytäminen. Sit kun mä saan sen, niin mä uskon, että mä pärjään sillä. Mut katsotaan. Ei oo ehkä paras asen läheltä, mutta kyllä mä uskon, että se myyttinen on hyvä. Ja se on silloin yllättävän helppo osua päähän. Se myyttinen tekee päähän varmaan tää 130-140 kuitenkin. Joka on oikeastaan aika paljon. Sit voi mennä aika pikaksella heiluun, jos saa hyvän damage tehty. Okei, tässä on chestis, saadaan pläseillä fullit, mutta Ikävä kyllä DMR ei oo tippunut. No lähdetään liikkuu tonne Zeukselle päin. Siellä on varmasti kuitenkin extra loottia tuolla Mount Olympyksellä. Joten ehkä me löydetään meidän eka DMR sieltä. Jos mä saisin edes yhden. Mä en oo muuten varma edes, mitä ammoa se käyttää. Et käyttääkö se mediumia vai heavy ammoa? Katotaan. Jos se käyttää mediumia, niin sit mä chillaan. Mutta eikö on mulla kai heavy? On mulla 6 heavyäkin. Kyllä mä chillaan, kunhan löytyy yksi semmonen. Luulisin, että niinku porukka jättää sitä ylimääräisenäkin. Ei se niinku, jos pelaa normipeliä, niin ei se niin hyvä ole, että sitä kantaisi. Okei, tosta tulee joku siivillä. Vähän stressailee, musta tuntuu, että mä en välttämättä pärjää, jos mulla ei mitään asetta, mutta tai joo, no toisin sanoen ei todellakaan pärjää. Jos mä löytäisin edes klingereitä, niin se ei saisi, mutta pelkällä pikaksen sai olla kyllä ihan kävelevä, että mä haluan saada sen tapettua. Meillä on ainakin raksaa ja 2 marjaa, niin ehkä joku chanssi päästä karkuun, jos joku puskee. Katsotaan. Kalastaa ei niin jää. Mun mielestä kalastamalla tulee nykyään. Onks toi? Ei, snippuu. Miten ei löydy nyt DMR? Ärsyttävää. Onks toi jo tapettu? Ei oo tapettu. Okei, hyvä. Bottia ei oo tapettu. Positiivista. Onks toi? Skari. Okei, täällä onkin paljon luuttia. Täällä on vielä paljon luuttia. Näkyy vaan askeli. Asia, mistä mä en tykkää yhtään. Okei, god chest. Ei vieläkään. Allrounder, joo ei, toi nari, toi on hyvä ase, mutta tänään valitettavasti me ei voida sitä käyttää. Missä on se? Onks täällä ylhäällä chest? Kai täällä on. Saatiin siivet, täällä on 2 chepaa. Snipu, mitä mä nyt saan kaikkea muuta paitsi sitä DMR? Eikö sitä tän päivän päivitykset poistettu? Saanko mä? En mä saa käyttää Zeusta kyllä mun kirjoissa. Zeus lasketaan aseeksi. Mun mielestä. Porukka on kyllä kommentoinut snipuhaasteisinkin, että mä saisin käyttää sitä, mutta mun mielestä ei.
Miten mä en löydä DMR:ää? Hei, tapellaanko botin kanssa? Ei vieläkään. Miksi kukaan ei haasta bottia? Siitä voisin tulla varastaa se DMR. Jengi ei välttämättä ei sota sitä. Kolmas nipu ja ei yhtäkään DMR:ää. Normaalisti mä aina löydän pelkkiä DMR:ää, mutta ei snipuja, kun mä kuvaan snipuhaastetta. Ja nyt näin päin. Okei, okay, gotchesti taas. Täältä löytää vaikka mitä täältä Mount Olympukselta, mutta ei vieläkään. Onks tää? Ei, se on AR, se ei oo DMR. Se nimi on mun mielestä Huntress DMR. Mä oon luutanut vaikka kuinka monta chestiä. Onks tää epäonnekkain video, mitä mä oon kuvannut? Okei, okay. Klingerit mä saadaan ottaa kyllä. Otetaan minit digitilalle. Klingeri voidaan ottaa. Ja nyt me ehkä saadaan joku tapettuukin, mutta... Ländäskö tänne ees ketään tänne? Olympuspaikka. Mä en oo pelkkää luuttinut koko video. Miten mä... Täällä on Tsepa, nyt. Nyt. Mulla on fiilis tästä chestistä. Mulla on vahva fiilis. Ei. Minä ei lisää. Minit on aika turhia nykyään. Toi... Onko? Onko? Come on! Ja käyttää... Se käyttää medium ammo. Nice, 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 nice. Nyt on setit, nyt on setit, nyt. Ja heti toinen perä. Mä en tiedä, onko mä onnekas vai epäonnekas. Mutta otetaan. Katsotaan, saanko mä pelkillä DMR:llä tapettua tän botin. Tää olisi kova. Tää olisi kova, jos saadaan myytti, niin sit lähdetään puskeen. Mitä mä löydän kaks putkeen? Ja ennen sitä mä en löytänyt yhtäkään. Toi pitää saada kai eka nokkiin. Toi on kyllä tyyliin ärsyttävin bossi oikeesti. Ja mulla on pelkkä DMR, millä tappaa tää. Apua, ja se ei missaa. Okei, lataustauko. Lataustauko, bro. Onks tää video Zeuksen kanssa tappelemista? Saanko tätä ikinä tapettua? Hei, nyt rauhoitu, pysy paikalla. Se taas. Ei se voi ampua tästä läpi, ei. Ei voinut, kiitos. Sit sehän ei kuole tähän. Vaan se menee nokkiin ja sit sillä spawnaa jotain kavereita, eikö se? Oliko se silleen? Joo, joo. Mut okei, nää tippuu ykkösellä, jos osuu päähän. Nice. No samalla tulee vähän... Samalla tulee vähän harjoitusta. Täällä. DMR, tää ampuu aika nopeasti. Positiivista. Nyt Zeus on back. Tule nyt alas. Mitä sä? Siis tää on ärsyttävin bossi. Nää kaikki muut bossit on helppoja. Kun riittää tappaa ne kerran, mutta täällä pitää tappaa kaksi kertaa. Sitä löytää ihan hulluja. Voimia. Joo. Rauhoitu nyt. Tää on ihan sekopää bossi nyt. Kuole. Kuole. Kiitos. Nyt meillä on Zeuksen DMR. 0 tappoa, 27 elossa, mut nyt on setit. Nyt on setit, nyt lähetään. Nyt lähetään hakee jengi. Yks biggi. Joo, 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 joo. Nyt on Zeuksen. Zeuksen DMR hankittu. Novellest hörppu ja... Lähetään puskeen. Mä vähän arvelin, että tästä tulee ehkä vähän tylsä alkuvideolle, koska oli ihan oletettavaa, että DMRs menee hetki löytää. En ajatellut, että noin kauan, plus toi Zeuksen tappaminen, mutta te olette pyytänyt. Toivottavasti tykkäätte. Mennään. Nyt mennään sitten etsiin jengiin, mutta mihin? Tuolla on otettu medaljon, kun se on varmaan kuollut stormiin, eli tonne on varmaan turha mennä. No, bunkkerit avautuu, mutta en mä yks sinnekään mene, jotenkin mä en usko, että jengi... hei, tuolla on kaveri medaljonkin kanssa. Toivottavasti mä en jää ekalle vihulle tässä. Se olisi ärsyttävää. Se olisi ärsyttävää. Tossa on ollut meininki. Olisiko vieläkin? Siinä se voisi mennä vaan kyllä tohon padille. Meinaa... Sit pääsee sit eteenpäin. Tossa ei näy ketään. Tossa ei näy... Okei, täälläkin on ollut kauhea meininki. No, tässä on. Moro. Apua. Naps. Okei, tää tuntuu oudolta. Tää tuntuu oudolta. Mä oon meinaa tottunut pelaa sillä snipulla.
Onneksi tuo kaveri oli vähän hukassa ja mä pääsin aika kivasti sitä selkään tuolla movementilla, minkä tästä kolikosta saa. Tää on oikeesti ihan ok, jos tätä oppii käyttöön. Okei, nyt on ehkä vähän parempi pelaaja. Silloin drumi. Uusi drumi, onkohan toi OP? Siis tää... Apua, toi drumi on sairas, en mä oo tehdä mitään. Jos mulla olisi snipu, mä voisin snipaisi päähän. Okei, DMR-haaste on hyvin paljon vaikeampi kuin mitä mä aluksi luulin. Sit joku rännää just mua selkään, sit tää drumikaveri tulee mun boksiin. Mitä vielä? Miten mä saan tän tapettua? Tää DMR on ihan turha läheltä. Tähän on ihan turha läheltä. 75 body, ja miksi mua rannataa selkään? Nops! Hyi! Okei. Täällä oli peli parhaat setit. Nops! Onko tää Hades homma OP? Mä en oo testattu vielä kertaakaan. Ja missä se on tossa drumi? Okei. Mä haluan testaa Hadeksi ja drumi. Ehdottakaa lisää haasteita. Nyt on tullut vissiin kaikkea uutta tässä päivityksen mukana. Nap 70. Hyh. Mutta apua! Mä en uskalla, mä oon kuollut niin monta kertaa falliin, kun mä oon yrittänyt tällä seisolla tehdä kaikkea noilla siivil ja kolikkoa exploitteja. Mä en halua ottaa riski. Ja mä haluan vähän handlaa tätä movementtia. Hyvin vähän, mutta paremmin kuin ennen. Full piece, 75 vaitti. Ja päähän! Okei! Mulla on nää molemmat kolikot, mitkä lisää movementtia, niin vedän aikamoista kyytiä tästä. Ympäriinsä okei, 3 fragia. Saatiinhan me tehdä actionia ja nää pelaajat on vielä hyviä. Tai silleen niinku oikeesti dissette. Se yksi oli botti. Mun nää kaksi on kyllä antanut takasi. DMR ei oo mikään unelma. Lähitaistelussa todellakaan. Voisi... No nyt tuli plebi vastaan. Kiitos tästä. Mä voisin käyttää tätä läheltä enemmän. Joo, mä käytän ennemmin tätä läheltä. Tätä vihreätä. Kun tää 4x. Tää 4x on vaikea osua läheltä. Ne niin pieneksi tai niin suurentaa niin paljon toi skope. Se ei oo vertti. Se ei oo vertti kyllä. Meillä ei oo vaan sieldi, mutta 4 fragia, 8 elossa. Onnistunks mä tässä? Tuolla medaljonkin, mennään tonne vielä. Mä kuollut jengi nopeasti jostain syystä. Tuus päivitys. Ehkä porukkaa heti peleillä. Drumi ainakin, sit toi Hades-homma. Mun mielestä toi Hades ei ollu aikaisen. Mä en nyt sitä ota, koska se on ehkä vähän sääntöjen rikkomista. Mä en tiedä kuinka hyvä se on, onko se ase, miksi se lasketaan. Mutta mä tuun kokeilemaan sitä ja kommentoikaa sitä, että te haluatte siitäkin haasteen. Tuolla on meininki. Tappuks toi medaljonkin äijä? Ei, mut medaljonkin äijä ehkä tappo sen. Katotaan. Laskeudutaan. Okei, tää on taas joku pelittelijä. Kaveri huomas mut ja heti rakentaa. Pulloboksi. Mulla on taas väärä. Okei, tää on vaarallista. Ei kun tää on... Tosi vaikeeta osua tällä. Näitä quickscopeja ja noscope on ihan turha.
Naps. Ei. Mä en voi tehdä mitään. Mä en voi tehdä mitään! 24 HP, mä ounaan tota. Ei, okei. Okay. 1500 tykkäs tän videon, niin mä koitan tää uudestaan. En mä jaksa, mä ounasin tota äijää. Mutta tää DMR-haaste on oikeesti vaikee. Tuolla on vaikeampi osua kuin snipulla. Se ampuu jotenkin ihan eri aikaa.